Huomenta. Nyt kuten jo otsikosta tai videon nimestä voittekin jo päätellä, niin tänään tulee David Me. Ja ei ole tosiaan pitkä aikaan tullut. Ja oottakaas. Toivotaan, että se on nyt tarkka. Mitä mun piti sanoa? Niin, koska tänään on toimintaa. Tai niin kun, et mä en vain niin kun löhö sohvalla tai siis aurinkotuolissa. Niin vois olla kiva kuvata. Ja kello on 7. Oottakaa nyt, mä haluan tän saada kerrankin toi. Ei se toimi. No kello on 7:40. Please, näy. Ei se näy. Ihan sama. Tää meni taas ihan putkeen. Ja mä olen menossa viemään Zitoa ulos. Ja mä oon siis herännyt ihan vasta nyt. Joten sen takia tämmönen luukki. Okei, ei sen hirveästi tuu päivän aikana muuttumaan, koska mä en tykkää meikata kesällä. Koska mä haluan olla ruskea. Okei. No, nyt mä lähden. Ja katsotaan sitten, milloin mä kuvailen seuraavan kerran. No niin, nyt ollaan vihdoin ulkona. Sain ton karvakasan kirvittyä sängystä, se oli näköjään vähän väsyneempi. Ja täällä on itse asiassa aika kylmä. Tai sillä ei tosi vilpa, niin kyllä täällä nyt sortseilla pärjää. Mutta niin. Aika vilpane. Ja ainakin virkistyy. Sitä sanoksa hei? Siinä, että sitä sano hei. Noin. Se on niin sosiaalinen. Ei vaan, vitsi oli. Ja tosiaan mä menen tähän kirjastoon. Kirpputorille. Sitten mä käyn muuten vaan kaupassa. Ja sitten tietysti Zidon kanssa touhuumista. No niin, nyt on tultu ulkoa. Ja hullu ruohonleikkurimies meinas ajaa Zidon päältä. Laitetaan hiljemmalle. En osaa käyttää, miten tätä käytetään. Se meni hiljemmalle. Oho. No mites? Oho. Pimeetä. No. Mä en jaksa pitää tätä. Joo. Siis. Tultiin ulkoa. Ja nyt Zito, mitä sä teet? Onko sulla siellä namupallo? Onko? Ilmeisesti. Niin. Siis tuolla oli semmonen mies leikkaamassa ruohoa. Tai siis ruohonleikkuritraktorilla. Ja sit se vaan tulee siihen pyörätielle ja ajaa siitä. Mä ajattelin, eiks toi olisi voinut pikkasen vain odottaa ja sitten siitä on vähän pelästy sitä. Niin. Onneksi ei käynyt kuinkaan. Ja nyt kukkelo on kuitenkin vasta niin vähän. Mutta en mä sillä lailla viitti takas nukkumaan mennä. Pidän tuolle karvakasalle seuraa. Niin mä laitoin viime yönä tallennukseen olipa kerran. Sen ekan jakson mä jo katoin. Ja mähän on nähnyt kaikki jaksot toiseen tuotantokauteen asti. Ja mä en oo sekuntiaankaan missannut, mutta nyt kun mä tavallaan tiedän miten siinä käy, mä muistan kaiken ulkoa, mä rakastan sitä sarjaa, niin se olisi kiva katsoa vähän niin kuin toisesta näkökulmasta. Joo. Mutta nyt mä rupean nautiskelemaan olipa kerran kanssa. Mielestäni se on aivan ihana ohjelma. Zito. Sano hei. Eik. Siis tää on ruvennut niin kuin nuolee mun jalkoja. Eikö se ole ihana? Onko se ihana? Joo. Miten tää nyt sammutetaan?
No vaikka tosta. Ei. Ei se sammunutkaan. Tuolta. No niin, nyt on tultu tuota lenkiltä. Ja soijaa pukkaa. Ja nyt kaikille koiraomistajille pikku vinkki. Kuten varmasti näette, koiralla on kuuma. No. En halua olla eläinrääkkäisi niin kuin näin kesällä, kun niitä kuitenkin pitää viedä ulos. Ei, me tultiin just. Niin tota, niitä täytyy kuitenkin viedä. Mut sit hyvä tapa on se, tai mä teen niin kuin siton kanssa sillä, että mä käytän sen niin kuin, mä saatan käyttää sen jopa 10 kertaa päivässä ulkona. Mut sit ne on niin kuin lyhyempiä ja sitten tästä on tullut sitonnuus paras kaveri. Voi kamala, kun se etsii kylmiä paikkoja. Kastelee pyyhkeen kylmällä vedellä. Kun mä vaan saan hanan, onpa tää epätarkka. Kastelee sen kylmällä vedellä. Tässä on kiva, kun yrittää yhdellä kädellä. Chito käveli eilen tää pyyhe selässä koko illalla. Ja sit se meni vielä nukkuukin sen päälle. Se oli niin suloinen näkö. Noin. Oho. Käsi puutuu. Voiko se näyttää raukalta? Onko se sitä raukka? No. Siinä oli mun vinkki koiraomistajille. Kun siis mähän oon semmonen koiraguru. Nyt tota. Joo. Oi, nyt se meni petiinsä. Niin. Onko sillä vettä? Onhan sillä. Joo, mutta nyt. No mitä sä tulit sieltä? No mitä sä tulit sieltä? Aha, heitit sen sitten pois. Ei se ollutkaan kiva juttu. Ei. Joo, nyt mun pitää syödä. Ja sit mä lähetin sinne kirjastoon. Ja tota, mä luin mummulassa viime kesänä semmoista Elisabeth Adlerin, semmonen, oliko se nyt salaperäinen nainen, ja sit siitä on kakkososa. Mä tykkään vähän tommoista, tai mä, se on semmonen näin paksu romaani, semmonen, se lähtee niinku 1800-luvulta, ja sinne kun perintö kiistää, sit selitetään niinku Poppy Malone, vai mikä se oli. Poppu oli, tai joku sen tyylinen oli ainakin se etunimi. Ja tota, mä etsin nyt koko vuoden sitä kirjaa. Ja nyt kesälomalla mulla on aikaa sit vielä oikein lukeekin. Mä olen oikeesti himo lukija, vaikka mä ajattelen mistään kirjoista ikinä puhunutkaan. Niin tota, mä ajattelin, että mä menen kirjastoon etsiin sen. Ja sit mä en ainut meidän perheessä, joka on tota kirjafani. Tässä on meidän Sannin kirjat. Ja tota, Sanni luki nää, olisiko ollut 2 viikossa, 2-3 viikossa kaikki. Ja sit samalla se kävi koulua, että tota. Niin. So. Hei, nyt on Sannin kirjoista hyötyä. Padaa! Ei tarvitse pitää. Niin. Oletteko muuten huomannut, että tota, mun pää on ihan hirveän pieni muuhun kroppaan ja se ei... Se... Joo. Mutta siis niin mä menen viemään noin Sannin kirjat ja sit mä etin vähän omia kirjoja. Ja sit mä katson, jos olisi jotakin tota, elokuvia. Elokuvia vielä siellä, niin mä voisin jonkun elokuvankin laittaa.
Ladata, joo. Lainata. Meinasin sano osta, ei. Niin. Okei, nyt mä syön äitin tekemään maailman parasta kinkkukiusausta. Vaikka se on mun lempiruoka. Mut niinku, se on niin hyvä. Noin. Nyt tota, mä oon menossa Siton kanssa ulos. Tuuks sä Siton ulos Emmin kanssa? Vai meeks mä yksi? Kyllä mä luulen, että sä haluut tulla. Joo. Ja sit sen jälkeen mä menen sinne kirjastoon. Kirpputorille ja ruokaostoksille. Joo. Ja tota... Mä tossa vähän nukahdin. Ja tota, kello on 1:30. Mut siis, kyllä mä niinku katoin telkkaa ja... Olis siivoillut ja sillä lailla, mutta niinku mä nukuin varmaan tunnin tossa. Kun mä tulin lenkiltä hupsista. No, tässä on nyt koko ajan niin pimeätä. No, nyt on parvi. Joo. Okei, mä asu. Tää näyttää nyt tässä tosi hullunkuriselta, mutta se näyttää luonnossa paremmalta. Lökkä housut. Ja sit vaan tämmönen. Siton, mitä sulla on päällä? Siton nudisti. Ei se käytä vaatteita. Ehkä talvella. Siton, onko se nudisti? Ei se tiedä, mitä se tarkoittaa. Noin, nyt mä oon valmis lähtemään. Kiituri odottaa siinä. Ja nyt mä menen eka kirjastoon. Mä selitän nämä samat asiat teille 1000 kertaa. Ihan sama. Mä lähden nyt. Moi! Niin mulla vaihtui sit vaatteet tuolla, mutta kaikki vaatteet pois, nyt mä alastin tässä. Ei vaan, mä näytän sille, että mä olisin alasti, kun tossa on vaan toi laukku. Mutta nyt mä lainasin yhden elokuvan. Taru Sormusten herrasta se kakkososa. Sitten mä lainasin 2 kirjaa. Elisabeth Adlerin Salaperäinen nainen osa 2, sen ykkösen mä oon lukenut. Sitten mä lainasin Tess Gerritsenin Luutarha. Mä oon lukenut siitä jo yhden semmonen kuin 2-olento. Mutta nyt mä menen sitten sinne kirpparille ja... Joo. Noin, nyt mä oon tullut... mä kuvasin viimeksi kirjastossa. Eli siitä mä menin kirpparille. Ja siellä mä en ostanut mitään. Ei löyty mitään kivaa vaatteita. Mut mä Siito, elämäni suola. Joo. Niin mä... Mitä mä... Siito, tule tänne! Hei! Ei se kuuntele. Tulithan sinä, tuli tänne, tänne, tuli tänne, no niin, siihen. Missä sä olet? Niin, siellä kirpparilla oli semmonen ilmaiskori, ja sitten siellä ei ollut mitään muuta kuin sitten vähän lehtiä. Niin mä otin sitten, olisiko ollut Kauniossa terveys, siinä oli muutama niitä, niin minä otin sitten ne. Ja mulle nyt kelpaa aina ilmainen tavara. Ja sit sieltä mä tulin kotiin. Keräsin tyhjät pullot. Katoin varmasti, että ostoslista on hyvä. Tein rahasuunnitelma, eli paljon saa mennä. Sit mä menin kauppaan. Ja mä itse asiassa alitin sen, mitä mä olin niinku laskiskellut. Mä olin laittanut sen vähän niinku alakanttiin. Niin se siis pienistä asioista kyllä voi olla iloinen, koska mä oon nyt tosi iloinen. Saa sitten ostaa jotakin niinku ekstraa, mitä ei vaikka suunnitellut, niin voi sitten palkita sillä itseasiassa. Niin. Mutta ehkä sen takia, että mä ostan aina mulla on vaikka, että okei, mä ostan maitoa.
Ja esimerkiksi mulla se pitää olla hylämaitoa. Niin sitten mä katon, missä on pienimmät numerot. Niin sit mä valitsen sen mukaan. Tai sitten... Tai jos mä tiedän, mä käytän sitä tosi vähän, se sit mä katon niinku, mikä on halvin yksikköhinta, jos mä en niinku siis käytä sitä paljon. Mut sit jos on niinku vaikka joku maito, mitä mä kulutan niinku varmaan litran päivässä, niin, ihan, niin sit siellä mä katon niinku se halvimman litrahinna. Mä, äiti on hyvin opettanut mut tähän säästäväisyyteen, tai ei mitä mä, siis säästäväisyyteen. Tai sillä jos mä saan niinku rahaa. Niin, nyt tänä vuonna huomas vähän, että mä heti menin niinku soitin tytölle, että lähettekö kaakaalle, mennäks leffaan, tehdäks sitä tätä. Mut nyt mä sain onneksi. En kuluttanut edes puolia mun rahoistani. Tai siis niinku ruokarahoista. Mä puhun teille talousasioista. Ja koira, no, on oma hölmö itteensä. Ja joo, koska mä olin semmonen erakko, mä en oo nähnyt. Kun lauantaina viimeksi niin kun ihmisiä, ketä mä tunnen, tai niin kun kavereita, niin mulla on nyt sito tässä seurana, joten musta alkaa tulee vähän hölmöä. Mä koira, sitä koira, tätä. Tän okei, koulussahan nyt tytöt on tottunut se, että mä koko ajan pelätän, mutta nyt tekin saatte vielä enemmän, kun tehän ette ole vielä saanut kokea sitä. Kun ei et sito ikinä näy missään blogijutuissa. Joo. Mutta nyt mä menin. Sito, rukoileks sä vai mitä sä teet? Rukoileks sä maksamakkara jumalilta maksamakkara? Emmi nimittäin osti sulle masamakkara. Juu, osti. Ui, se on ihana. Niin käytän ton ulkona ja sitten mä teen itselleni ruokaa. Ja sit kun mä lainasin sen Taru Sormusten herran, niin sit mä voisin sen katsoa. Kello on 6, joten ei haittaa, vaikka pääsis niinku aikasti nukkumaan. Mitäs sitä sanoo aikasti nukkumaan menosta? Ei se sano mitään. Noin. Nyt mä oon ulkona. Mä söin uusia perunoita ja miten mä saan tää hyvin? Okei, olkoon nyt näin. Uusia perunoita ja kraavilohta. Ja se oli niin hyvä. Ja sit kun niihin uusiin perunoihin, tiettekö laittaa vähän niin kuin siis sulattaa voita päälle. Mut sit siinä on semmonen, että sitä pitää olla ihan pikkasen, koska muuten se maistuu ihan voille. Mä en tykkää voin mausta. Niin. Ja nyt mä ostin lakritsijäätelön itselleni ja nyt mä syön sitä täällä. Mun piti ottaa se kirja, siis mä tulin tänne lukea kirjaa, mut sit mä vaan kuvailen täällä ja ei mulla ole sitä kirjaa. Hyvin hoidettu, mutta no joo, mä käyn hakea sen kirjan. Ja Täällä mitä sä? Ei siellä oo mitään. Sulla on tunnin päästä ruoka-aika. Niin mitä mä olin sanomassa? Niin, että täällä alkaa olla sillain niinku vilpone. Ei yhtä vilpone kuin aamulla, mutta kuitenkin vähän vilposempi. Ja vähän on aurinko pilvessä. Niin kuin näkyy, niin se on vähän tuolla. Siellä näkyy. Mutta ei se haittaa, on täällä kuitenkin mukavaa. Miten mä? Noin. Tää täällä ehkä toiseksi viimeinenkin. Mitä sä haluat? Sito. Apua! Mitä sä haluat? Mikä on? Kattokaa, kun se on ihana. Ai että. Juh, ihan. Nonni, tähän on hyvä lopettaa. Nonni, nyt tulee päivän viimeinen klippi. Ja mä laitan, tai eka mä, kun mä en niinku
tänään ei ladata, tai siis ei ehdi ladata täksi päiväksi, niin mä postaan nyt jotakin muuta teillä. Niin mä postaan, kunhan vaan koneen saisi auki, ja sitten mä siis postaamisen jälkeen mä katson Taru Sormusten sen kaksi tornia, eli se toinen osa, kun mä lainasin sen tuolta kirjastosta. Ja nyt mä juon maailman parasta jogurttia, persikka passion. Se on sairaan hyvää. Ja sitten tää parempi puolisko nukkuu. Ja sillä oli silmät auki kyllä. Vähän lepuuttelee siinä. Elokuva Panic Room tulee nyt. Mä en halua mitään thrilleriä tai mitään semmoista, joten nyt on taas tosi pimeetä. Joo. Mutta nyt tulee ehkä vielä, tällä viikolla tulee ehkä vielä joku muu video, en tiedä vielä. Katsotaan, miten mä saan ton lataamisen tehtyä, mutta jos mä saan tän yritän ajastaa tän keskiviikko aamuks. Eli jos te katsotte tätä vaikka aamulla, niin huomenta. Jos te katsotte, joo. Unohtakaa koko homma. Mä taas selitän omiani. Aika loppuu kohta nyt. Moikka!